nyt Ikea-kohdalta Tampereen keskustaan ja Tampelan tori on tähtäys target on englanniksi. Joo, et nyt semmoista tarinaa tässä. Taas mennään ilman latauspiuhaa, kun kävi silleen hassusti, että otin vahingosta ton Nokia tupakkapiuhan mukaan ja sit tosta noin runnasin sen tonne sisään. Se olikin perkele vähän liian iso tohon kameraan, että nyt se on sitten entinen toi virranottosysteemi, että mä purin sen eilen ja mä itse kolvaan ne piuhat sinne kiinni, kun se lähti koko paska irti sieltä. Siihen täytyy nyt sitten mennä näin ladatulla veteen. Tämmöntä on meitä jännitystä aina ja uusia kokemuksia.
ihan hyvin näkee tästä päivänvalosta kameralla. Harmi, ettei tuo virtaapi ohjelmistu veneviä tästä. Muitakin kautta, mutta mä tykkään ajaa tästä pääsee aika näppärästi. Ei ole kovin monta kertaa pysähtynyt. Niin tässä nyt on tää Tammela Tori. Pihapiirakat tuolla, että siinä tulee 15 kiloa. Samaa saat siinä makkaraa, että siinä on syö. Joo, mutta tämmöistä. Me kiertään tätä toista kautta, että saadaan parkkipaikka.